Myös Kuopion äänekkäät kannattajat tuntuvat olevan omistaan ylpeitä. Perinteiseen jalkapallokaupunkiin 10 vuoden reissuilun jälkeen Porin Jatsista palannut maalivahti Jyrki Rovio uskoo kotiyleisön olevan KuPSille suuri etu. Kuulittehan te täälläkin, mitä tää oli. Meillä on aivan loistavat kannattajat. Jos täällä huutiin, sanotaan, olisiko meitä ollut 100 kuopiolaista huutamassa tuolla, niin huutiin taas helsinkiläiset tai vantaalaiset kumo, niin mä odotan ensi viikolla, mitä tapahtuu, kun siellä on paljon yleisöä. Odotan 4-7 000, että sillä välillä siellä on. Ja mä luulen, että kun kaikki huutaa siellä, niin on hieno fiilis Väinöllä nimellä. Rovion mielestä Kuopiossa ollaan menty monessa asiassa eteenpäin, mutta parannettavaakin löytyy. Sanotaan näitä, KuPSiin on tullut paljon hyvää, että siellä on niin seurajohto tehnyt paljon hyvää työtä, että mä kehun niin seuraa hyvät puitteet meillä niin joukkona, mutta olosuhteet, harjoitteluolosuhteet siellä on surkeet. Kaikki tämmöinen, ne ei ole 10 vuodessa muuttunut miksikään. Odotukset ovat realistiset. Kauden tavoite on melko pirteästä alusta huolimatta sarjapaikan säilyttäminen. KuPS pelasi avauskierroksella Interin kanssa Turussa tasapelin ja hävisi eilen tiukan taistelun jälkeen Vantaalla. Onneksi me ollaan niin pistettiin avattuja tällä kaudella, se on tärkeää, että ei ole sillä nollassa pistä. Turussa meille tarjottiin voittoa ja tuli tasapeli. Täällä meille tarjottiin tasapeliä ja hävittiin. Meidän on vain kasvettava peli peliltä ja napattava käännettävä nämä tasapelit tappiot voitoiksi.